siinä tuli semmoinen formulidokumentti, Savia, niin voitte sitten kuvitella siinä Valtteri Bottas oli alasti saunassa. Ja no, miten on mahdollista tällaista voineita. Si Pikachu. Yeah. Iupo mo si Pikachu. Hindi na makahinga yan. Ayun o. Nakangud. He made it feel like a rainbow. Nakangud-good na yan sa sahig. Sige. On ja selvää, mutta kaikki silti ihmettelee tuonne huulet. Sige, colors. Tuletko hakemaan? Tämä pitäisi olla täältä.